Hei, tällä videolla käydään vähän läpi tulevaa, eli eräs hieno ominaisuus, mikä on tulossa tuossa syksyllä tai jopa ehkä tuossa talven korvilla, niin on jaetut kanavat. Eli kuten kuvasta näkyy, niin tuossa on pudotusvalikko, missä on Channel Type, eli minkälaisen kanavan haluaisit tehdä, niin tuonne alas on ilmestynyt tuollainen kuin Shared people you choose from your org or others orgs have access. Eli jaettu kanava. Mitä se tarkoittaa? Se periaatteessa tarkoittaa sitä, että ulkopuolisten käyttäjien ei tarvitse vaihtaa tenanttia, että he pääsevät työskentelemään sun kanssa. Ja sitten heillä on myös normaali identiteetti sitten versus normi-eksternaalit. Tämänhetkinen nimi on Microsoft Teams Connect. Katsotaan, minkälainen se on julkaisuhetkellä, mutta tällä hetkellä mennään semmosella. Se on privaatti Previkassa tällä hetkellä. Ja sitten marraskuussa 2021 olisi julkaisu roadmapin mukaan. Mm. Mitäs tästä nyt sanoisi? No se on tota noin niin, vähän niin kuin privaattikanava, mutta sä pystyt kuttumaan sinne ulkopuolisia henkilöitä. Katsotaan sitten vielä tuo listaus, että mitä kaikkea tota pitää tehdä, että sen saa toimimaan. Adminit, molemmista organisaatiosta pitää olla se Search channel käytössä, eli molempiin pitää laittaa se päälle, että se toimii. Ja sitten tota Azure P2P collaborationia ei käytetä, eli kestiä ei käytetä tässä Search channelissa. Ja se kapasiteetti on samalla lailla kuin normikanavissa, eli lasketaan ne channelit myös siihen kanavalimittiin. Jokainen share channel tekee myös sarepoint-sivuston, vähän niin kuin privaattikanava. Jaettu kanava ei peri tiimin noita oikeuksia. Sinä päätät se itse. Ja sitten ne ulkopuoliset käyttäjät merkataan niin sanotulla external merkillä, että erottaa, että ketkä on ulkopuolisia. Ja sitten totta kai ainoastaan jaetun kanava henkilö pystyy katsomaan ja etsimään henkilöitä ja kontenttia sieltä kanavalta. Jos arkistoidaan, niin sitten se menee lukkoon, eli read only. Ja tietenkään joo, sitä ei pysty muuttamaan normikanavaksi. No AAD tietysti on vaadittu, että pääset käyttämään tätä jaettua kanavaa. Mutta sinnepä oli tämmöinen lyhyt läpikäynti Microsoftin jaetuista kanavista. Kutsutaan myös nimellä Microsoft Teams Connect. Näillä mennään mitä on annettu ja otetaan vuoden vaihetta, että jospa se sieltä tulisi julkiseen käyttöön. Mutta ei muuta kuin kohti uusia videoita.